tietysti hyvin tärkeä kulttuurikaupunki. Se on aikoinaan ollut Etelä-Kurdistanin koulutuksen keskus. Siellä lähellä on Pieran ja Tavelan kylät, joissa on ollut uskonnollisia koulutuskeskuksia. Ja se on vaikuttanut koko tämän Halabjan alueen kulttuuriin niin, että siellä on ollut esimerkiksi erittäin paljon runoilijoita. Ja sen historia on ollut hyvin kulttuuririkasta. Tällaisia kirjoja ei ole käännetty englanniksi, mutta olen nähnyt siellä Halabjan kirjastossa. Siis Halabjassa on erittäin iso ja hyvin varustettu kirjasto tällä hetkellä. Siellä näitä historiallisia kirjoja on, mutta se tieto on ainoastaan soraniksi ja ehkä arabiaksi. Eli tämä on niin kuin yksi syy siihen, että minkä takia Halabja on kohdeltu niin kuin vielä hirveän niin kuin muita kurdialueita. Koska siellä on ollut vahva kulttuurikeskus, ihmiset on ollut ylpeitä omassa identiteetistä ja kehittänyt kurdilaista kulttuuria. Tässä mä en halua niin kuin vähätellä muita alueita. Jokaisella kurdialueella on niin kuin oma erityispiirteensä ja ne on tärkeitä eri tavalla. Mutta Halabjassa ihmiset on olleet hirveän vahvoja ja sen takia heitä on niin kuin kohdellut vielä Halabjan lempinimi. On aikaisemmin ollut runouden puutarha, koska siellä on niin paljon näitä kuuluisia runoilijoita. Ja nyt täällä olevat kurdit varmaan tuntee näitä runoilijoiden nimiä paremmin. Mä en ole kirjoittanut niitä ylös. Sitten 1920-luvulla, silloin kun Irakin valtiota perustettiin, niin Halabja hallitsi nainen, eli Adela Hanem. Eli siinäkin mielessä niin Halabja on ollut siis hyvin niin kuin edelläkävijä. Siellä on ollut tasa-arvo jo silloin. Varmaan näitä naishallitsijoita tai tärkeitä naispoliitikkoja on ollut muuallakin. Mutta että tällaisia asioita myöskin mä toivon, että tuotaisiin enemmän esille, että se on niin kuin kunniaksi Halabjalle, että kerrotaan historiasta, mitenkään vähättelemättä näitä kauheuksia. Sitten toinen näkökulma, minkä mä haluaisin tutkijana tuoda täällä esille, niin on se, että mä haluaisin laajentaa tätä kansanmurhan käsitettä ja sen kestoa. Eli täällä on puhuttu Halabjan kemiallisesta pommi-iskusta ja Anfalista kansanmurhana. Mä näen tämän niin, että tämä prosessi on jatkunut jo ainakin 150 vuotta. Eli tämä kansanmurha on siis niin kuin pitkä prosessi, jossa keinot kovenee. Eli kurdien assimilointi arabeiksi, turkkilaisiksi ja persialaisiksi on aloitettu niin kuin 1800-luvun puolessa välissä. Ja koska kurdit ei ole alistuneet siihen, niin nämä keinot on koventunut. Ja tämä on sellainen asia, että mistä tutkimusnäkökulmaa pitäisi laajentaa. Ja tässä mun uudessa kirjassani mä nimenomaan niin kuin kuvaan sen prosessina ja miten eri alueiden tapahtumat on vaikuttanut toisiinsa. Et mä ihan lyhyesti sanon pari sanaa tästä kirjasta. Eli vaikka me on nähty täällä niin kuin todella kauheita kuvia, niin silti mun mielestä tämä kurdien kansanmurha on vielä niin kuin monimutkaisempi asia. Ja sitä on tapahtunut monilla eri menetelmillä, tuhoamalla kulttuuria, pakkosiirtämällä ihmisiä sukupolvien ajan. Ja tämä prosessi on niin kuin voimistunut ja pahentunut. Ja tosiaan tämä kirja, jossa mä nyt kerron tästä, ja jos on se näkökulma, että sekä Etelä- että Pohjois-Kurdistanista prosessi on laajentunut ja tapahtumat on vaikuttaneet toisiinsa, niin tämä on tosiaan ilmestynyt eilen tämä kirja Ruotsissa. Tämä on APEC-kustantamon kustantama. Tämä tulee Suomessa, niin myyntiin Rosebudin nettimyyntiin ja niiden kirjakauppoihin. Ruotsissa se on APEKin kautta myynnissä ja se tulee myös Amazonin kautta, että se voi tilata eri maihin. Mä mielelläni kerron muissa tilaisuuksissa, jos joku haluaa kutsua, mutta niin mä tuun mielelläni puhun tästä ja mä aion tehdä jonkun
PowerPoint-esityksen, koska tämä asia on aika monimutkainen. Ja sitten ihan viimeisenä asiana mä sanon, että mulla on nyt täällä näitä kirjoja myynnissä. Mä oon tullut Tukholmasta tänä aamuna ja mä myyn tätä kirjaa täällä 20 euroa, jos joku haluaa ostaa. Sitten on myöhemmin saatavissa varmaan kirjastoissa, että jos joku kokee, että se hinta on liian paljon, niin kannattaa sitten pyytää sit kirjastosta. Ja kiitos vielä kerran, että mulla oli mahdollisuus tulla tänne puhumaan tästä tutkimuksestani.